Terve taas. Tässä on Jeremy ja tämä on 5. videoblogipäivitykseni. Tänään haluaisin puhua omasta suosikkiaiheestani, eli tietoisuuden kehittämisestä. Se tarkoittaa minulle sitä, että pystymme kehittämään, herkistämään sisäistä havaintokykyämme, jolloin tunteemme, ajatuksemme, halumme ja muut alitajuiset maailmankuvat voivat tulla meidän tarkan ja objektiivisen havainnon kohteeksi. Voimme alkaa ymmärtämään, millä tavalla ajatuksemme ja tunteemme, halumme, leikkivät, reagoivat keskenään, millä tavalla ne kuiskuttelee meidän korviimme ehdotuksia ja kuinka paljon ne oikeastaan hallitsevat elämäämme ja onnellisuuttamme. Esimerkiksi jos minulla olisi negatiivinen kokemus jostain ihmisestä, seuraavan kerran kun hän tulee vastaan, en välttämättä koe enää häntä, vaan koen oikeastaan oman mielipiteeni hänestä. Tai vaikka jopa saman näköinen tyyppi tulisi vastaan. Ajattelen, minulla voisi olla alitajuinen ajatus siitä, että hänkin on yhtä paskapää kuin se edellinen tyyppi. Tai jos käyn vaikka Darrassa Stockmannilla, se vaikuttaa myöskin minun alitajuisiin haluihin ja mielipiteisiin mennä Stockmannille. Tai jos olen syönyt ruokaa pienenä, jostain tykännyt, siitä voi jäädä trauma. Ja nämä alitajuiset antipatiat ja sympatiat vaikuttavat meidän elämässä. Mutta sitä varten, että pääsemme havainnoimaan tarkasti sisäistä maailmaa, meidän täytyy herätä tai löytää piste itsessämme, johon noiden ajatuksien, tunteiden ja halujen vaikutus ei aina ylety. Itse kutsun tuota kohtaa tietoisuuden keskikohdaksi tai yksinkertaisesti keskikohdaksi. Se tuntuu vähän tilallisesti, voin sanoa, että itselleni se tuntuu sydämen tai otsan alueella tilanteesta riippuen. Voimme harjoittaa tuota oikeastaan millä tahansa meditaatio- tai keskittymisharjoituksella, jos tiedämme, mitä katsoa, mitä haluamme harjoittaa. Esimerkiksi valitaan esine, keskitytään siihen, keskitytään. Ja jossain vaiheessa olen niin keskittynyt, että pystyn ottamaan tuon esineen pois, kadottamaan sen mieleni kentältä ja keskittymään pelkästään omaan keskittymiseeni. Se tuntuu virralta, joka tulee jostain. Ja voin loppujen lopuksi uida tuota virtaa vastavirtaan niin sanotusti. Kunnes olen siinä pisteessä, jossa pystyn näkemään, kuinka ajatukset saavat kuvamuodon. Siinä pisteessä, jossa näen, kuinka ajatukset syntyvät. Ja tämä on normaalin arkitietoisuutemme aloituskohta. Ja sitä meditoiden, siihen tietoisuutemme kiinnittämisen myötä, saamme lujan pohjan, objektiivisemman pohjan tietoisuutemme tutkimiselle. Voimme aloittaa tuota työtä sitten sillä tavalla, että visualisoimme vaikka
lampun tai valon tai sisäisen avaruuden ympärillemme. Ja pystymme tutkimaan tilallisesti, mitä ympärilläni tapahtuu sisäisessä maailmassa. Voin alkaa erottamaan ajatuksia, jotka tulevat, jotka haluavat samaistaa meidät itseensä. Ja saattaakin käydä niin, että aarrekartta, enkelikissa, vessa, kuminauha. Olin ajatuksessa. En pysynyt hereillä itsessäni, vaan samaistuin noihin kuviin, noihin kauniisiin ideoihin, joita ajatus välitti minulle. Mutta juuri tätä varten olemme kehittäneet keskipistettämme, saaneet tietoisuuttamme kiinni siihen, jotta ajatuskuvien ja ajatusleikkejä, ajatusmielipiteiden tullessa luoksemme pysymme keskipisteessämme, pysymme samaistumatta ja pystymme havainnoimaan näitä olentoja ja niiden kauniita kuvia. Se tuntuu, kun olisin riippuvainen, josta olisin riippuvainen samaistuakseni siihen. Sitähän me olemme tehneet koko ikämme, samaistuttu asioihin. Mutta tällä kertaa pystyn olemaan itsessäni, katsomaan miten tuo ajatusolento toimii, millä tavalla se juonii meitä, minkälaisia luonteen piirteitä sillä on. Toiset ajatukset ovat pienempiä, toiset isompia, toiset tulevat edeltä, toiset takaa, kevyempiä on toiset on paksumpia, toiset on ruskeampia. Käytä vapaasti mielikuvitusta ja katsele niitä. Voit kysellä kysymyksiä. Minkä värinen sinä olisit? Oletko iso? Miten liikkuisit? Ja sitä varten meidän kannattaa kehittää niin sanotusti ei-reagoimisen taitoa, joka tarkoittaa juuri sitä, että en samaistu tuohon ajatukseen, mutta en myöskään projisoi siihen omia kuviani, omia vaatteitani, omaa huntuani ajatuksen päälle. Käy normaalisti sillä tavalla, että ajatus tulee, koen sen, siihen tulee minun ajatukseni, minun kuvani. Mutta pystymme ei-reagoimisen avulla pikkuhiljaa saamaan tuon kuvan pois hälvennettyä ja näkemään ajatuksien todelliset kasvot. Ne tulevat usein meidän luokse ja samaistuessamme niihin me luovutamme niille elämän voimaa. Ne syövät itsensä kylläiseksi ja lähtevät pois. Mutta tulevat takaisin uudestaan, kuin hyttyset, jotka syövät vertamme. Mutta mitä haittaa siitä on, jos nämä ovat hyviä ja kauniita ja ihania ajatuksia? Ei varmasti mitään. Mutta jos ne ovat negatiivisia ja aiheuttavat meille tuskaa ja kärsimystä, tekevät meistä tuomitsevan ja itsekkään, siinä vaiheessa meidän kannattaa ehdottomasti harjoittaa keskipisteemme vahvaksi ja ei-reagoimisen taitomme niin kestäväksi, ettei ajatukset voi viedä meitä omalta paikaltamme, eli oman sisäisen tilani luojan paikalta pois. Kiitos.